No niin, morjesta ihmiset. Syksy on edennyt ja on ollut myrskysääkeliä ja ollut vaikka mitä. Mulla tapahtui vielä pahaa mokaa, mulla olisi tullut jaksoja tässä aikaisemmin, mutta epähuomiossani koneelta poisti pätkät ja näin, mutta tässä on pari ollut kyllä niin myrskyistä päivää, että ei ole kunnolla pystynyt kuvua, mutta GoProlla on pitänyt. Mutta nyt mitä minä lähden testaamaan tässä ensimmäisenä. Tässä on tämmönen uusi tuote, mikä tullut talavelle, että se löytyy kohta ihan näinä päivinä verkkokaupasta, niin minäpäs tulen lähemmäs. Niin se on jikipilintä ja pystyy myös heittelemään niin tämmönen uusi pää. Tuossa näette vähän, siinä on 8-senttinen saira. Siinä on tämmönen uintilevy alla ja niitä löytyy sitten eri kokoisia värisiä näitä päitä ja testailla vähän sitä ja siinä on, mitä on tässä koetellut, niin erittäin hyvä on se uintiliike. Ja koetetaan tästä vennepiiristä ensin nypytys. Tähän voi laittaa piliikkiin venepiliikillä, virvelin laitto, heitellä, tästä nypytellä ja Oi! Ei hyvää päivää, mikä möykky. Siihen on se valakonen pää on tuossa. On kuule komia. Tuossa tuli aikaisemmin tuli kansan niin hyvän kokoinen möykky, että se äkäisesti ottaa tuohon. Siinä on niin hyvä tuo ärsyttävä tuo uinti tuossa perkeleen jikipilikkin päässä, että se on varsin nyt tulee kookkaamalle, tuo isompi ahve on tuohon aika hanakasti nyt lyön. Kasukki. 12 sentin saira ja sitten tuo perkeleen pää on tässä nyt. Kasokkeen mitä möykkyä. 12 sentin sairaaja. Perkley jikipliikki pää. No niin, katsottapa.
isommat ahvenet tuossa minä punnin. Mitkä on nyt tulla sairaalla ja perkeleen vielä tullut. Tuo on iso. Kuussattoo 10 rammaa. Neljäsattoo 55 rammaa. Neljäkasattoo 35 rammaa. Tuossa on kiinni. Oi, oi, oi. On kuule nälkä ahvenille, kun 12 sentin saira. 12 sentin saira ja imaassa on nuomari, että heilahtaa. Mulla on tässä pilikissä ollut tämä 12 sentin saira ja sitten virvelissä on 8 sentin. 8 sentin, että koko ajan tuntuu pieksevän ja tähän isso ottaa, että isso ottaa koko ajan. Minä olen tuossa tämmössä karikko. Minä olen karikko. Karikon reunalla. Tuossa on perussääntö, että karikko ja syvävesi lähellä. Silloinpa rupes löytymään. Tosiaan on tämä perkeleen pian ollut testissä nyt ja hyvin tuntuu toimiva ja talveen ajatellen niin tämä tietää vaan hyvää, että Pilikillä tullaa olemaan erittäin hyvä tämä, että se tuo ahven niin ottaa tähän 12 sentinkin, kun se tankkoo nyt niin kuin niettä, niin kaverit tankkoo ihan kunnolla tässä talven kynnyksellä, niin kaverit on ruvennut tankkoon, niin kyllä maistuu. Isompikin jiki. Siellä meillä on, niin on siinä kuule kunnon kölliä. En voi muuta sanoa, että kyllä tosiaan niin toimi. Tuli toimiva systeemi tuon perkeleen pian ja siihen sitten vieheessä. Nyt tänään ollut saira, mutta siihen kävi moni, että pitää koettaa orkalla ja noin, mutta katsotaan tuossa, jos meillä on vähän tuota uintia, eli se on niinku tosi. Tosi mukava se uinti tässä. Kun sillan pomppi, tässä kala ruppee ahvenin kaahtomaan, että mitä teillä tapahtuu. Ja tässä on tosiaan tämmönen, tämä uintilevy on tuossa alla. Tämä näköinen. Se oli tosiaan tuossa 12 sentin sairassa tänne. Näin. Mutta ei tässä tämän kummasempia ihmiset oo. Ei muuta kuin ruvetaan lopettelemaan ja meikäläinen lähtee tästä kotiin ja tosiaan verkkokaupasta löytyy nämä perkeleen päät. Kyydit tarjosi allumacraft.com ja kalastustarvikkeet löydät vkstore.fi.